Nyt on kyllä sellainen juttu, että nyt lähtee villasukat. Villasukat saa nyt kyytiä. Ja itse asiassa raukkiksetkin saa kyytiä nyt, eli pitkät kalsarit. Alkaa olla nimittäin, kun on 20 astetta ulkona lämmintä ja aurinko paistaa ja itse asiassa vettäkin sataa samaan aikaan nyt tihkuttelee, niin kyllä se on villasukat pois ja raukkikset pois ja se on nyt Espanjan aika alkakoon. Tää hupparikin oli vähän liikaa tossa päällä. Ja sitten nämä Sveitsin armeijan kengät, jotka on muuten hyvät, niin nekin on aavistuksen raskaan puoleiset. Ostin Carrefourista tennarit 9,90. Näköjään tuli tää henkarikin sit kaupan päälle. Elikkä homman nimi on siis se, että kevyempää päälle. Kuulkaas ihmiset, kyllä se näin on. Kyllä se näin on. Joululaulut soi Carrefourissa ja meikäläinen ostaa niin sanotusti kesävaatteita. Ja löysin myös Carrefourista tuota churrapaa, mäpäs näytän. Nyt tuntuu jalat kevyeltä. Askel kevenee, kun päivä pitenee. Joo, ja kävin myös tuossa Miramar-ostoskeskuksen siellä Carrefourissa käytiin, mutta siellä oli myös tuo Orangen liittymäkauppa. Orangen kauppa, ja ostin sieltä nyt sitten Orangen liittymän. Ne ei myynyt Simion liittymiä. Ja en jaksanut sen enempää lähteä etsimään Simion liittymiä. Mistä niitä nyt saa tähän hätään? Orangella mennään. 28 päivää aina voimassa, 1 latauskerta. Ja se on 20 €. Ja 315 gigaa. Ja sitten siihen tulee aina niitä. Mullekin tuli nyt heti joku 20 gigan extra bonus ja sitten tulee joku 200 gigaa latausbonusta seuraavaan kerran. Et sieltä tulee aina näitä kaiken maailman bonuksia ja sitten kohta tulee varmaan joku joulubonus myöskin ja tällaisia sieltä aina tulee. Niin ei se lopu. 300 gigaa riittää. Mulla menee aina se 100-150 gigaa joka kuukausi niin kuin normikäytöllä. Ja avataan vähän kattoluukkua. Joo, niin toi nyt riittää, että mä voin jakaa siitä sitten Sofiallekin nettiä ja voin jakaa sitten läppärille nettiä ja kaikkea tollaista, että toimii kaikki systeemit, ei siinä mitään. Eli se oli niinku prepaid-liittymä, eli sitä pitää sitten käydä huoltsikalla vaikka Repsolilla lataamassa aina 20 joka kuukausi. Että se on ihan hyvä silleen. Ja passin tarvi liikkeessä, Orangen liikkeeseen passin kanssa sanoo, että tarheta sim prepago. Ja siitä se sitten lähtee lutviutumaan. Mutta tosiaan Carrefourista ostin churrapaa. Churrapa, mä etin tätä tuolta Pohjois-Espanjastakin, mutta siellä ne ei tätä myy. Olisiko tää nyt sitten enemmän joku andalusialainen juttu? Mutta täältä löytyi kyllä Carrefourista. En tiedä löytyykö Mercadonastakin. Churrapa de Lomo Iberica. Eli tää on niinku, tässä on siis porsan lihaa muussattuna. Tää on sellaista levitettä. Ja sitten porsaan niin kuin rasvaa. Eli rasvainen, mutta erittäin hyvä tollanen patee leivän päälle leviteltynä. Todella hyvä. Kannattaa maistaa. Ei maksanut kuin €1,50 toi noin. Pikku purkki, mutta siitä riittää aika hyvin. Sitä ei ihan hirveästi laiteta. Se on aika silleen, kun se on rasvasta, niin tuhtia tavaraa niin sanotusti. Tosi hyvää. Sitä on myös semmoista
oranssin värisempää sitten myöskin. Siinä on sitten paprikaa ja tommosta. Näin, ja sitten ensimmäisen maustepurkin ostin. Chimichurri. Tällainen yrttiseos. Tämähän on tuttu argentiinalainen lihamauste. Tähän kun sekoittaa vähän oliiviöljyä ja en muista tuliko etikkaakin siihen tilkka. Mutta sitruunaa vähän. Toimii chimichurri. Kyllä paistetun pihvin päälle vähän niin kuin maustevoin tavoin ikään kuin käytettynä. No ei, siis se on sellaista salsaa, yrttisalsaa pihvin päälle. Aivan mielettömän hyvää. Mutta sitten me tuolla reissussa, niin kuin monet reseptit opitaan reissuissa, niin tälläkin reissulla opin. Se oli siellä Alberca-kylässä, käytiin tapaksella ja siellä oli se possunliha tapas, niin siinä oli erittäin hyvä etikkapitoinen lihasoossi, liemi. Niin sitä mä testaan myöskin ja kerron sitten teillekin. Mutta sun täytyy varmaankin tilata tää kanava ja laittaa ne ilmoitukset siitä kellonkuvakkeesta päälle, että saat sitten ilmoitukset, kun mä latailen uusia videoita, niin näet sitten nämä meikäläisen reseptihommelit ja maisteluhommelit. Vähän espanjalaisia juttuja, sun muita kaikenlaisia juttuja tässä tulee. Tipahtelee aina videoiden seassa, niin kannattaa silmä kovana kattella. 1, 2, 3, 4.
Hyvää huomenta, kansalaiset, meet pörjare. Ja täällä ollaan Atlantin ja Välimeren risteyskohdassa lähes tulkoon, eli olemme Gibraltarin salmen tuntumassa. Eli tossa noin, mitä tossa nyt olisi, 5-10 kilometriä Gibraltarille. Ja tossahan se kauniisti näkyy niinku klipeistä näitte. Tää on yksi mun vakiopaikkoja. Tykkään olla. Meri tuossa. Aurinko nousee tuolta. Laskee tuonne. Maisemat on henkeä salpaavan kauniita. Joskus jos tuuri käy, niin näkyy delfiineitäkin. Nyt on yrittänyt katsella, mutta ei ole delfiineitä näkynyt. Tää on tällainen kiva hiekkaparkki. Poliisit täällä käy joka päivä pyörähtääs. Ei ne mitään sano. Kerran ne on silloin vuosia sitten niin kehoittanut poistumaan paikalta huumesalakuljettajien takia, kun ne tässä pörrää tuolta Marokosta noita huimausaineita. Niin pikaveneillä tulee rantaan ja lasti liikkuu. Netflixissä on muuten sellainen sarja, se oli Areenassakin aiemmin, mä en sitä nyt sieltä löytänyt, mutta se on Netflixissä sen niminen sarja kuin La Linea kertoo tästä Gibraltarin salmen huumesalakuljetushommasta ja siinä nämä rannat on kuvattuna. Tämä ranta tässä, missä me ollaan, niin tää ei varsinaisesti kuulu siihen niinku aktiivisimpaan salakuljetusrantaan, vaan se on oikeastaan toi ranta, mikä näkyy tossa. No ei se nyt näy, mutta ton rauniotalon takaan siitä menee semmonen pien kivikko niemen kärjeke, niin sen jälkeen alkaa tollanen pitkä Gibraltarin biitsi tavallaan. Niin se on niinku sitä aluetta. Johtunee varmaan siitä, että tää alue, missä me ollaan, niin tänne pitää tulla porttien läpi. Siinä on vartijat ja portit ja sieltä pitää vähän silleen sluibailla tänne. Ja mä luulen, että sen takia ne salakuljettajat ei tänne tuu, kun siinä on valvonta siinä. Tänään on vähän viileä tuuli. Vähän on viileä tuuli tänään. Mutta me ollaan tässä oltu jo 3 päivää. Olemme oltu 3 yötä. Vissi 3 yötä. Onko tää jo 4. päivä? Että ollaan tästä tänään lähdössä. Mä en oo jaksanut kuvailla täällä mitään. Ei tää nyt oo sinänsä hirveitä tapahtunut, kun ollaan vaan oltu ja nautiskeltu elämästä. Tässä ollaan oltu ja nautiskeltu hyvää ruokaa ja pihvejä paisteltu ja Sofia kasvissyöjänä on sitten syönyt linssikeittoa ja mikä se oli? Tempe? Ei kun tabule. Onko se tabule? Sellainen mitä saakeli se nyt oli? Vai mitä se? Ei se purkki ole. Ei siinä purkissa lue mitään. Se on jo tuolla roskissa. Se jännä. Niin. Salaatti. Niin. Bulguria. Se on Mercadonassa myydään. Siinä on bulguria. Sitten jotain kasvishässäkkää, vähän niinku paprikaa ja sipulioisko ja jotain tommosta. Semmonen kylmä bulgursalaatti. Mercadonasta maksoi, mä en muista, €1,50 vai 2 euroa. Ihan hyvän makuinen, itekin söin sitä. Ja sitten perunapiirakkaa, tortilla de patata. Tietenkin siihen pieni majoneesipintaa, lämmittää pannulla ensin ja pieni majoneesipintaa, niin ai että on hyvä. Ja sitten jos haluatte, itse asiassa mä voisinkin tehdä ruokavideon tossa
Ja tossa noin, niin päästään kauppaan tossa tänään, niin mäpäs teen sellaisen erinomaisen, jota kasvissyöjätkin voivat syödä. Ja mä opin sen tuolla Pohjois-Espanjassa, josta tortilla de patatakset on kotoisin. Eli jos haluatte niin kuin parasta tortilla de patatasta, niin ei täältä Etelä-Espanjasta löydä hyvää ollenkaan. Ja mä olen niitä syönyt niin kuin satoja eri paikoissa ja ei löydy sitä oikeaa hyvää. Et se oikea hyvä löytyy sitten tuolta Cantabrian alueelta. Ja esimerkiksi jos menette kylään nimeltä Potes, niin siellä on mahtavia tortilla de patataksia täytettyjä. Niihin tulee sitten eri täytteitä päälle tai väliin ja näin poispäin ja tälleen. Et täällä kun ostat, niin sä saat niinku suurin piirtein sen piirakan sellaisenaan ja ei siinä ole mitään. Sitä ei olisi lämmitetty eikä mitään. Ja no ei sitä aina siis tarvi ollakaan lämmitettynä tarjoilla, mutta niin kuin siellä Pohjois-Espanjassa se on vaan niin eri juttu, siellä ne niin kuin panostaa siihen oikeasti ja siellä on niin kuin lukemattomia eri variaatioita, mitä voit sitten siitä tiskiltä ottaa ja näin poispäin ja aivan mielettömän hyvin. Niin mä teen tänään yhden sellaisen erikoisen, niin sittenkin tiedätte. Mutta tästä me taidetaan auto startata ja lähteä, pitää mennä tyhjentää vedet ja täyttämään vedet ja tyhjentämään vessa ja vielä ei tiedetä mihin mennään. Tossa olisi 10 kilsaa Kippikselle päin, niin siellä olisi paikka, mutta mä en nyt usko, että me jaksetaan nyt lähteä väärään suuntaan ajaa 10 kilometriä. Siellä olisi kyllä hyvät, siellä olisi suihkutkin ja harmaan vesien tyhjennys, raikkaan veden täyttö, vessan tyhjennys sekä matkailuauton pesupaikka. Se on tuossa Gibraltarilla. Huoltoaseman nimeä nyt en muista. Ei siis Gibraltarilla, mutta tuossa Algecirasin siinä rajalla siinä niin. Ison tien varressa sininen huoltsikka siinä öljynjalostamon vieressä. Tosi hyvä paikka. Sieltä saa muuten noita kaasuadaptereita myöskin. Ja on LPG-tankkaus myöskin siinä. Ja näin, että se on aika sellainen monipuolinen. Niin siellä on moottoriöljyjä ja vaihteistoöljyjä paljon myynnissä. Tai paljon, mutta siis löytyy. Ja, se on aika hyvä huoltsikka silleen. Mutta se on vaan 10 vai 12 kilsaa väärää suuntaa tästä, niin en taida jaksaa. No en tiedä, katsotaan kun lähdetään. Toinen paikka on sitten Benalmadena. Mehän Fuengirola ollaan tästä menossa, kun mulla on vähän hommia, juttuja siellä. Niin Benalmadenassa on avattu taas se matkaparkki. Siellä on se tyhjennys, vessan tyhjennys ja vesipiste on kuulemma niin kuin, onko se 10 kello 15 arkisin. Tai siis joka päivä ilmeisesti. Et ihme tällaista säätöä, että pitää olla jotain kellonaikoja, kun saat vessan tyhjentää. En ymmärrä, että paikkoja on suljettu aika paljon, noita vesipisteitä ja muita vessan tyhjennyspaikkoja on suljettu. Ja niitä niin kun vähennetään sitä mukaan, kun mitä enemmän tulee asuntoautoja, niin sitä enemmän sit niitä paikkoja vähennetään. Et sillä yritetäänkö sillä sit hillitä matkailuautojen määrää vai mitä, mutta en mä oikein tiedä. Kannattaisiko niitä ennemmin lisätä ja tehdä niitä palveluita enemmän. Ja sekin tuo Gibraltarilla se huoltoasema, niin mistä mainitsin, niin sielläkin se homma maksaa, ei se ilmasto niin mä ihan mielelläni maksan, ei se ole mikään ongelma maksaa sellaista kohtuu hintaa. Siinä oli suihku oli 4 euroa, vesipalvelut, eli kaikki vesipalvelut kuuluu siihen sitten, tyhjennykset ja täytöt ja vessat, niin oliko se 3 euroa. Ja vettä tulee siitä hanasta, onko se 5 minuuttia tai 50 litraa, mitä siitä tulee siitä raikasta vettä. Ihan, se on ihan ok, kyllä mä niin kuin sen mielelläni maksan, että kerta viikkoa siinä käy, niin se on ihan hyvä. Ei se ole paha, ei se ole ollenkaan paha, että se on se 10 euroa. 2 hengeltä 11 euroa, 4-8, niin 11 euroa 2 hengeltä kerta viikkoa.
Niin ihan, mun mielestä ihan ok hinta. Noit sais olla enemmänkin tommosia Huoltsikan yhteydessä olevia paikkoja. Repsolilla oli suihkut siinä Benalmadenan yläpuolella siinä, missä menee ne kaapelihissit, niin siinä on Repsolit tien molemmilla, A7 tien molemmin puolin, niin siinä oli suihkut aiemmin, ihan hyvät suihkut. Nekin on suljettu nyt molemmista paikoista. En tiedä, paikkoja on aika paljon suljettu, että ihan tuollaista niinku yleinen suihkukin, että miksi niitä sitten suljetaan, eikö se ole sitten tarpeeksi hyvä business, että en tiedä. Kai se kaiken pitää olla hyvä business, että kyllä itsekin tuli siitä välillä aina sit ostettua kahvia ja jotain tollasta noin, että samalla, että meni siihen tapakselle tai syömään sämpylää ja ottaa kahvia ja sitten menee suihkuun, niin se oli ihan kiva. Siitä saa myös vettä siitä Repsolilta, ainakin sai, täytyy tarkastaa sekin, saako enää. Toivotaan, että saa. Mutta me nyt lähdetään. Mun pitää tosiaan vielä toi kaasuhella alkoi tekee ihme juttua, kun mä käytin 2 liettä. Mä en oo 2 liettä käyttänyt yhtä aikaa tossa aiemmin. Niin en oo huomannut sitä. Mut nyt käytin 2 liettä yhtä aikaa. Niin kun toista liettä kääntää pienemmälle, niin toisesta tulee hemmetimoiset liaskat. Siinä on nyt joku häikkä. Ei ole kivaa, mutta vaarallinenkin jopa. Mutta yhtä liettä kun käyttää, niin se toimii ihan normaalisti, ei ole mitään ongelmaa. Mutta kahta kun käyttää, niin siinä se ei jotenkin nyt se happihomma. Happea saa liikaa, eli liian vähän kaasua todennäköisesti, eli jonkunlainen möniä pesäke siellä varmaan on säätimissä tai jossain. Niin täytyy käydä tossa huollattamassa se. Ja ei siinä mitään. Mullahan oli siinä vanhassa Hymerissä oli alussa sama juttu, että mä kävin senkin huollattamassa. Siinä oli vähän sama juttu, mutta se johtui niistä tiivisteistä, jotka on siinä niinku sen palopesäkkeen alla molemmin puolin sitä levytasoa, sitä peltikeittiötasoa. Pellin molemmilla puolilla on O-rengas, sellaiset pahvitiivisteet. Mulla johtui siitä, että se otti happea sieltä välistä. Niin mulla on uudet tiivisteet. Täytyy tässä on nyt viikonloppu, niin tuossa maanantaina käydä vaan liikkeessä sitten. Kerron sitten niistäkin jutuista lisää tuonnempana. Mut nyt me lähdetään liikenteeseen kohti paratiisia Fuengirolaa. No niin, nyt on päästy Fuengirolaan. Mä kävin tossa El Rengossa, eli tää Fuengirolan vähän ehkä epävirallinen leirintäalue. Ja pakittaaks toi mun keulaa? No ei pakittanut onneksi. Näistä ei koskaan tiedä. Kannattaa laittaa kamerat valmiin. No oishan mulla ollut tossa toi tuulilasikamera näköjään nauhoittamassa. Se on aina hyvä olla. Mutta kävin El Rengossa tosiaan kysymässä vessan tyhjennystä ja sitten vähän tsekkaamassa, kysymässä hinnat ja muuta. Et se on sellainen
monet teistä tietää, jotka on täällä päin käynyt. Se on siinä on sellainen hevostila siinä vieressä ja se on sellainen, että paska haisee ja kärpäsiä on. Pellolla ollaan siinä, asuntovaunut ja autot. Se on edullinen paikka, ihan hyvä. Itse tykkään kyllä. Olen siellä ehkä 2 yötä aikoinaan viettänyt syystä, että menin vetämään viinaa sinne El Rengon kahvilaan ja siellä oli joku barbecue-ilta ja söin pihviä siinä ja tälleen. Niin se toimii siinä asiassa ihan hyvin. Saa auton siihen parkkiin ja voi vetää viunaa ihan naaman täyteen. Vessan sai tyhjennettyä siihen. Siinä on vähän sellaiset silleen huonot ne, ihan toimiva systeemi joo, mutta vähän on heikonlaiset ne vesisysteemit siinä, että voisin sanoa, että siinä ei ole vesisysteemejä, mutta on siinä kuitenkin. Saa vedet ja saa tyhjennettyä vessan ja harmaa vedetkin saa tyhjennettyä vähän silleen niin kuin ämpärimeiningillä. Sinne on nyt tehty joku vesihanasysteemi siihen sellainen, mutta mä en nyt tiedä, siinä ei ollut sitä itse käsikahvaa, että sitä hanaa ei saa niin kuin auki. Et kai sen sieltä sisältä sitten kassalta hakee ja maksaa jonkun euron varmaan, niin se antaa sitten sen avaimen siihen, en mä tiedä. Mutta sain vessan tyhjennettyä, joka on hyvä ja joku päivä varmasti menenkin sinne 1 yöksi, kunhan tässä nyt se päivä koittaa. Niin ja ne hinnat tosiaan kysyin, niin se vanhempi nainen siinä nyt ei oikein ihan tarkkaan tiennyt, mutta hän sanoi, että 10 € yö ja jos kuukauden ottaa, niin se on 7 € yö. Hän arvioi, että se on 7 €, että jotain sitä luokkaa. Et olisiko se sitten 200 € kuussa. Et edullinen paikka, mutta sanotaanko, että sillä saa sen, mitä sillä saa. Että ei ole mikään maisemapaikka, ei ole mikään silleen viihtysä niin kuin sellainen, mutta ajaa asiansa, itse tykkään. Mutta nyt tultiin tähän Leroy Merlinin, mikä paikka tää nyt oli tällä ostoskeskus hässäkällä, oli joku nimikin, jota nyt en muista, mutta tää on tässä Miramarilta Mijas Puebloon päin kilometri, puoli kilsaa. Ja tässä on siis eläinkauppaa, Jyskiä on, Norauto, Decathloni, Mediamarkt, Kiabi ja sitten tuolla on alkupäässä siellä on supermarket, jonka nimeä en muista mikä se nyt oli. Joku englantilainen kuitenkin. Ja mitä sieltä englantilaisesta kaupasta saa? No nyt tarttu mukaan tällainen joku Ben Shaw's cream soda. Tykkään cream sodasta. Maistapas miltä maistuu. Maista sieka. Miehet ensin. Ai miehet ensin, okei. Okay. Se maistuu ihan vaniljajäätelölle. Niin joo. Eikö ihan vaniljajäätelö? Ihan kuin olisi ottanut lipassu vaniljajäätelöä. Ei ole saman makuinen se, mikä sä ostit aina. Niin, ei oo. Ei oo Suomesta saataviin cream sodiin verrattavissa oleva. Tää on erittäin vaniljainen. Cream sodahan on vaniljasooda. Mutta tossahan on oikein jäätelön kuva. Ja on. Siis edelleen maistuu ihan kuin olisi syönyt jäätelöä, vaniljajäätelö. Sellainen vanhan ajan vaniljajäätelö oikein. On kyllä. Mutta mä en mennyt ton takia sinne englantikauppaan, vaan mä menin tämän takia. Nimittäin reggae sauce. Levi Rootsin reggae sauce. Jerk barbecue marinade and sauce. Tää on niin hyvä. Ja tätä ei saa, mä en tiedä mistä muusta saa kuin tästä englantilaiskaupasta. Tää on siis niin kuin englantilainen juttu tai englantilainen tuote ilmeisesti. Tai siis en mä nyt tiedä mistä tää on. Mutta Englannissa tätä ilmeisesti myydään niin kuin enemmänkin
yleisemminkin, mutta täältä mä en ole löytänyt mistään muualta kuin täältä Englanti-kaupasta tätä. Tätä voi vetää raakana tällaisenä burgerin väliin, tai sitten jos sekoittaa majoneesin kanssa, niin aivan tautisen hyvää. Joten me tehdään burgereita tässä nyt ihan lähipäivinä. Ja Sofia saa maistaa Mercadonan kasvispihvejä. Sielläkin oli 3 eri kasvispihviä. Tavallinen sellainen rapsakka leivitetty kasvispihvi. Eli mikä on varmaan vastaan tällaista ihan perus kasvispihviä. Ja sitten siellä oli 2 muutakin. Toinen oli niinku munakoiso kasvispihvi ja sit toinen oli, mä en muista mikä se toinen oli, olisiko se sit ollut toi kesäkurpitsa tai joku tällainen oli sit se toinen, mutta tsekataan ne kaikki en tiedä mikä kasvispihvi otetaan ensimmäisenä testiin, mutta päätetään se sitten tuonnempana. Nyt on Englantikauppa käyty, reggae-soossit on saatu. Nyt on etittävä Kiinakauppa. Mä en nyt muista missä, oisko täällä jossain sellainen. Ei tarvi ihan tonne keskustaan mennä Kiinakauppaan. Mä en muista missä niitä Kiinakauppoja nyt oli. Täällä ei taida ihan täällä kaupungin ulkopuolella nyt kun en muista missä olisi Kiinakauppa. Torremoliinoksessa on kyllä siinä parkin vieressä, mutta ei jaksaisi Torremoliinokseen asti mennä Kiinakaupan takia. Nimittäin mä tarvin Kiinakaupasta, sieltä mä oon ennenkin löytänyt kärpäspaperi, jumalauta kärpäspaperi. Meidän tuolla siellä Gibraltariparkissa, niin jumalautsi, kärpäsiä oli se 20 kärpästä sisällä ja kyllä on rasittavaa. Eikä johtunut mistään, että meillä on jotain vanhoja roskiksia tai mitään, vaan niitä vaan oli. Kyllähän ne kärpäset tulee. Kyllähän ne nyt ruuan haistaa, kun meikä pihveikin paistelee ja muut. No, mutta kärpäspaperi, mä katsoin, että Amazonista sais kyllä tilattua kärpäspaperiikin, 16 rullaa tulisi 5 €. Mulla ei vaan ole enää Amazon Primea, niin mä en saanut sitä Amazon Primea otettua, kun mulla ei ole tällä kertaa nyt espanjalaista osoitetta, niin se vaatii ton espanjalaisen osoitteen, että saa sen Amazon Prime. Se on hyvä se Amazon Prime, siinä tulee ne Amazon Video, Amazon Music ja sitten tulee ilmaiset postitukset ja nopeat 1 päivän postitukset tonne Amazon lokerikkoon. Se on todella toimiva systeemi. Täytyy katsoa, jos mä saisin jonkun osoitteen täältä nyt silleen käytettyä, että sais sen verran lainattua jonkun osoitetta, että sais sen Amazon Primein tilattua itselleen. Se on 5 verran kuussa. Mä luulen, että Amazonista tulee sen verran kuitenkin tästä tilattua kaikenlaista. Niin kuin aina ennenkin on tilannut, kyllä se kannattaa ottaa. Ja sit siinä tulee se Amazon Video ja muut, niin voi katsella videoita ja musiikkia kuunnella ja näin poispäin. Niin se on ihan hyvä palvelu. Mut joo, nyt me lähdetään etsimään sitä Kiinakauppaa ja sitten se on varmaan, no on se Mercadonassakin käytävä, jotain ruokaa ostettava. Saa nähdä, tehdäänkö burgerit tänään jo. Tuolla olisi noita sämpylöitä nimittäin, ne sais hyvin käytettyä. Ja sitten joku puska parkkiin. No niin, nyt ollaan Feriaparkissa, siinä surullisen kuuluisassa Feriaparkissa. Itsehän tykkään Feriaparkista, sanokoon kuka mitä tahansa. Tää on erittäin keskeisellä paikalla. Tässä on kaikki palvelut lähellä, jos jotain tarvii. Just ajettiin tähän parkkiin. Tossa on Kiinakauppa, josta mä sain huomattavan määrän tarvittavia asioita, artikkeleita, kärpäspaperia muun muassa ja mattopuukon ja pari keittiöliinaa, tällaista käsipyyhettä eurolla ja tällaista kaikkea sälää, mitä nyt tarvii tällaista. Sitten tässä on kahviloita, hyviä tapaspaikkoja, aamupalapaikkoja, kaljapaikkoja. Mercadona on ihan tossa kävelymatkan päässä. Los Bolichesin palvelut on ihan tossa. Keskustan palvelut on ihan tossa.
Tästä on niin kuin kilometri ydinkeskustaa ja näin poispäin. Mercadonaan 200 metriä, rantaan 300 metriä. Markkinat tulee 2 kertaa viikossa tähän parkkialueelle. Toki silloin joutuu autot siirtää tästä muualle. Nyt toi vanha kunnon feriaparkki, eli kaikkien tietämä feriaparkki, toi nurkkaus tuolla. Siellä nyt ei ollut matkailuautoja, että onko ne nyt siirtynyt sitten ferian takia pois siitä. Yleensähän ne on jäänyt sinne nurkkaan ja ne on siellä saanut olla. Nyt siellä ei ollut, että onko se nyt sitten niin, että siellä ei enää saa olla, ja mä en tiedä nytten tämänhetkistä linjausta, mikä tänne on tullut, että tässä nyt se 10 autoa on tässä isolla parkkiksella ja huomennahan on markkinat, niin tästähän ne kaikki sitten lähtee, että itse en tokikaan yöksi tähän ole jäämässä, mutta ajoin tähän muuten vaan parkkiin, kun tiesin ton Kiinan kaupan tossa, ja pitihän se Sofialle feriaparkki näyttää, että Sofiakin tietää mistä puhutaan. Mutta näin täällä on paljon kyllä tullut aikaa vietettyä itekin. Kyllä tää on siinä mielessä hyvä, että jos haluaa vetää lärvit, niin tässä on näitä baareja ja sitten on autoparkissa tässä näin, että siinä mielessä kiva. Että kyllä sitä välillä aina haluaa nollatakin, niin pääsee tohon ihan hyviin kivoihin tapasbaareihin, ja tässä on ympärillä on ihan kaikki parhaat on tässä ihan kävelymatkan etäisyydellä niin sanotusti, että siinä mielessä tää on hyvä. Eihän tää nyt oo mikään niin kuin paratiisipaikka, että jes pääsee niin kuin feriaparkille. Tää niin kuin feriaparkki on niin kuin antanut mahdollisuuden siihen, että auto voi parkkeerata tähän ja pääset itse nauttimaan tästä ympäristön palveluista ja jutuista, kaupunkielämää viettämään helposti. Eihän kaikki tykkää kaupunkielämästä, ja ne, ketkä ei tykkää kaupunkielämästä, niin ne haukkuu feriaparkkiin, koska tää ei ole mikään puskaparkki, tää on kaupunkielämäparkki. En mä tiedä, että jos sä löydät minkä tahansa parkin kaupungista, niin onko se mikään paratiisiparkki? Ei kukaan parkkeeraa kaupunkiin sen takia, että se olisi niin hyvä parkki, niin kuin hieno parkki, nautinnollinen parkki. Ei kukaan kaupunkialueella parkkeeraa sen takia. Porukka parkkeeraa kaupungille sen takia, että ne haluaa käydä kaupoissa tai baarissa tai jotain tällaista. Sen takia parkkeerataan kaupungille. Siihen tämä feriaparkki on ihan täydellinen. Et jos tossa olisi maksullinen matkaparkki, toi nurkkapaikka tuolla, vaikka 5 yö, niin se olisi tosi hyvä. Ja siinä olisi palvelut, siinä olisi vessan tyhjennys, veden täyttö, veden tyhjennys järjestetty jotenkin. Siinä niin kuin oikeasti järjestetty. Niin se olisi ihan tosi hyvä paikka. Se olisi tosi hyvä paikka. Tulisi varmaan oltua aina silloin tällöin, kun haluaa nollata, haluaa käydä vähän kylillä tossa noin ja jotain tälleen. Niin kyllä, ehdottomasti. Ja ne yöt, mitä mä oon itse täällä ollut, olen ollut 10 öitä aikoinaan melkein kokonainen talvi vietettiin tässä, kun oli pakko. Niin ei ollut mitään ongelmaa. Joka yö oli ihan rauhallinen, ei tässä ollut mitään ongelmaa. Toki kaupungin ääniä kuuluu ja näin, mutta ei ollut mitään häiriöitä yöllä niin kuin sellaisia, että ei kukaan mitään hakannut seinää eikä naarmuttanut autoa eikä tullut mitään öykkäröimään, että ihan sai olla rauhassa. Että sellainen on feriaparkki, että kyllä mä ymmärrän täysin ihmisiä, jotka tulee ihan feriaparkkiin talveksi. Niitäkin on. Ja kyllä mä ymmärrän. Tässä ne on parkissa tossa noin. Sitten ne käy näissä baareissa tossa noin ja that's it. Mitäs kukaan on tuomitsemaan toisen elämäntyyliin? Ne tykkää siitä. Mä tykkään vähän molemmista. Kyllä mäkin välillä tykkään. Auto parkkii tähän ja sit menee ottaa tohon baariin kaljaa ja tapaksia ja tälleen. Sitten taas on kiva mennä tonne puskiin rauhoittumaan ja näin poispäin.
se on sellaista vaihtelua, että välillä tätä, välillä tota ja joskus sitä ja tätä. Et, niinku, ja minusta ainakin meikäläisellä niin mieli pysyy kirkkaana ja virkeänä, kun on tätä vaihtelua ja tällaista. Varmasti tänäkin talvena niin ainakin yksi yö tulee tässä vietettyä. Varmasti. Ei ehkä ihan vielä, mutta jonain päivänä. The day will come. No niin, nyt on päästy jälleen uuteen pusikkoparkkiin. Ja missäs muuallakaan ollaan kuin golfkentän parkissa. Täällä mun vakioparkissa nyt ajettiin tohon mun ihan vakioparkkiin, missä mä aina oon ollut. No en tietenkään ihan aina, mutta monesti yksi mun vakiopaikkoja. Tää on hyvä. Tää on hyvä silloin, kun haluaa jonkun varman, helpon, hyvän parkin, missä saa rauhassa olla ja elämäänsä rakentaa. Ostin tossa vähän burgerjuttuja ja sitten se perunapiirakka homma, mitä mä lupasin näyttää, niin kohta kokkaillaan. Kohta kokkaillaan, vähän tässä rauhoitutaan ja taian ottaa tosta limpparin ja nautiskella sen tässä ihan ensinnäkin pienen virvoitusjuoman ja ihan alkoholiton. Ja sitten alkaa kokkaile. Kikkaile. Hyvät kelit on, 19 astetta, aurinko paistaa. Vähän viileempi tuuli, on niinku pohjoistuuli. Että no on tässä varjossakin nyt jo lämmin keskipäivä. Kello on jotain 2 tai 3 päivällä. Ihan hyvä, lämmin. Aamupäivällä oli varjossa vähän viileä tuuli, että aurinko onneksi lämmittää ja näin poispäin. Mutta yöt alkaa ole. Siellä on 8 asteessa ollaan suurin piirtein. On ihan siinä hilkulla, että kyllä se trumatikki täytyy pikkuteholle laittaa, että pientä lämpöä tulee yöksi. Että ei siksi, että nyt pakosta tarvis, mutta sen verran mukavuuden halunen, että ei viitti värjötelläkään. Ja kun on toi tankattava kaasupullo, niin kaasua saa lisää huoltoasemalta aina kun tarve vaatii. Niin helposti. Se on niin helppo toi tankkipullo, kun ei tarvitse käyttää kaasua niin kuin loppuun asti. Vaan sä voit mennä samalla tavalla kuin dieseliä tankkaa, että sä voit koska vaan tankata tankin täyteen ja ei ole mitään väliä, että paljon siellä on ennestään sitä kaasua. Siinä on automaattistoppari 80% täynnä. Se stoppaa automaattisesti, niin ei siinä ole mitään. Niin ei tarvi niinku huolehtia noista kaasuhommistakaan. Voi kaasua käyttää ihan huoletta. Joo. Fiilis on hyvä, kun ollaan viimeinkin Espanjassa. Fiilis on hyvä. Pikkuhiljaa tähän rytmiin tottuu. Ollaan siellä maalla oltu nyt viimeiset 2 vuotta aika tiiviisti, niin missä ei ole niinku yhtään ketään missään. Ja yhtäkkiä tulee tänne rannikolle, että vaikka ollaan täällä nytkin niinku rauhallisessa paikassa, niin silti tuntuu, äänet kuuluu ja tuossa on kuitenkin kaupunki silleen muutaman kilometrin päässä, niin kyllä sieltä kantautuu äänet ja vilinää on ihan eri tavalla kuitenkin, niin kyllä se niinku täällä rauha on vähän eri kuin Suomessa jossain keskellä mettää oleva rauha, että mutta kyllä on hyvä fiilis. Tervetuloa Hungry Camperin kokkikouluun. Tänään kokkikoulussa valmistamme pohjois-espanjalaista tortilla de patata con cebolla caramelizada y queso azul. Elikkä kohta tiedätte mitä se tarkoittaa sitten suomeksi. Tää homma alkaa sillä, että paistellaan tästä, karamellisoidaan reilusti sipulia ja voitte sitten karamellisoida sipulit ihan miten haluatte, miten nyt parhaaksi näette, mutta sen täytyy olla makeaa, siis siihen täytyy lisätä
sokeria tai siirappia, mitä nyt itse haluatte, mutta vähän enemmän semmoista hilloketta siitä pitää tulla, että ei riitä tommonen vaan paistettu sipuli, vaan kunnolla niin kuin sokeri, oikeasti sokeria siinä tarvii olla. Sen pitää olla makeaa. Meillä täällä on tänään lisukkeena vielä tossa karamellisoituna tämmöstä Mercadonasta saatavaa meikäläisen lemppari, erittäin hyvä esimerkiksi bolognese-kastikkeen niin kuin pikku boostina. Tulee vähän syvyyttä, niin tämmönen vinagre Pedro Jimenez, eli makea viini, punaviini, tämmönen etikka. Oikein semmonen makea ja todella hyvä etikka. Tää on tosi hyvä esimerkiksi paistettujen munakoisoviipaleitten päällä. Et jos Espanjaan joskus eksytte, niin ostakaa. Tää maksaa pari euroa, oliko 2,5 euroa tää Pedro Jimenez balsamico viini etikka. Erittäin hyvä. Niin mä laitan ihan pienen Pedro Jimenezen tonne noin ja sitten laitan ihan sokeria. Mulla on sokeri. Ostin ihan tällaista sokeriruokosokeria. Tää on niinku mulla kahvin kanssa käytettäväksi. Tosi hyvää sokeria siitä. Varotaan, laitetaan se kiinni, ettei se lirvahan lattialle. Täällä nämä sipulit kivasti karamellisoituu miedolla lämmöllä. Tulee. Heitetäänpä sinne nyt ihan pieni sokeri. Ja sitten ihan pieni Pedro Jimenez, tollanen niinku sanotaan, että teelusikallinen, ehkä vähän reipas. Oi, kato kun sipalit meinaa sieltä tulla. Ja sit vaan sekoitellaan. Ja tässähän nyt ei oo siis sen kummempaa. Tää nyt on ihan tämmönen simppeli karamellisoitu makea sipuli hilloke tästä tulee. No niin, ja nyt lähtee sitten toinen osa. Elikkä ihan perunapiirakka, tortilla de patata espanjaksi. Niin tämähän on ihan tällainen perunapiirakka. Siinä on siis perunaa ja kananmunaa. Sitten on vähän jotain lihalientä tai sipulia. Riippuen vähän piirakasta. Näitä on vähän erilaisia sitten. Pienessä voissa ja siinä on tilkka oliiviöljyä sekoitettuna, niin se voi ei pala niin helposti. Kun siinä on vähän öljyä mukana, niin lämmitellään, vähän paistellaan, ei mitenkään tarvi sen kummemmin paistella. Tää on siis kypsä ja kylmänäkin syötävä, mutta otetaan vähän lämpöä siihen, se on parempi kun se on lämmin. Niin tää perunapiirakka on huomattavasti parempi lämpöisenä kuitenkin. Niin lämmitellään toi ja annetaan ton sipulin tossa jäähtyä ja palataan kohta. Mä näytän vielä kolmannen ainesosan, mitä näille sitten tehdään lopuksi. Jos sä oot kotikokki ja sulla ei ole pihtejä, niin hyvä mies mene Ikeaan, osta nämä pihdit. Nämä on todella hyvät pihdit. Ei maksa montaa euroa. Nämä on niin hyvät pihvien käytös. Nämä on todella monipuoliset. Esimerkiksi nytkin tällainen suhteellisen hajoava sortti oleva perunapiirakka, niin miten helppo se on tästä nätisti kääntää. Tosta kiinni ja käännät, niin se ei hajoile. No niin, ja nyt sitten homma lähtee skulaamaan. Otetaan sinihomejuustoa, aurajuusto, toki aina paras. Meillä on nyt Hacendadon, eli Mercadonan omaa sinihomejuustoa. Se on ehkä lähinnä aurajuustoa, mitä täällä on. Aurajuustot siihen. Ja sen jälkeen
karamellisoitu sipuli, siihen päälle makea sipuli. Ja ei muuta kuin ääntä kohti. Tehdään vielä tosta Sofiallekin. Ja noin. Ja nyt maistetaan. Onko onnistunut? Kyllä. Erittäin hyvä. Kannattaa kokeilla. 5/5.